Super hyvä, vähän jännittää, mutta innoissani on. Miksi jännittää? No kun tää on eka kerta, kun mä pääsen koskee leikkauksen jälkeen palloa ja sitten tekee suunnanmuutoksia. Yes. Mä oon taas ihan innoissani, tää sopii tää kompo hyvin yhteen. Hyvä Noora, mikäs fiilis? Ihan hyvää alkulämpää tässä vedellä. Mitä mieltä sä olet tuossa äskeisestä? No, en mä tiedä. Musta tuntuu, että mä näytin vähän pelleet ja musiikki, se tuntuu, että se enemmän vaan häiritsi mun tekemistä. Me soi kesäillan valssi, koska me haluttiin kolme rytmiä tuossa askeluksessa, mutta se meni tosi hyvin. Et näyttänyt pelleltä. Jatketaan. Mites menee? Ihan hyvin. Jänskättääkö? Joo. Menehän tää tosi hyvin. Tekis mieli tehdä vaikka mitä, mutta mä uskallan. Tosiaan siinä kuntoutuksessa täytyy tietenkin tietää, että missä vaiheessa me ollaan sitä kuntoutusta, että mitä sä voit tehdä, mitä se polvi kestää tässä vaiheessa. Se on se juju, ettei lähdetä vaan höntyille pallon kanssa jotain, mitä sattuu. Nyt paljon nyt uusia juttuja, mikä fiilis? Ihan hyvä, että on lähtenyt kyllä ihan hyvin liikkeelle ja musta tuntuu, että tässä niinku alkaa tulee sitä varmuutta silleen pikkuhiljaa, kun alkaa tottua noihin taas. Joo. Tämähän varmaan näyttää sinne tosi yksinkertaisilta asioilta, mutta se polvioperaatio on aika iso risti sitten, että tässä vähän niin opetellaan kaikki varovasti uudestaan, plus monella on sitten se pelko vielä siitä, että jatketaanko me? No joo. Pallon kanssa? Joo. Yes. Taas jännät paikat, eli ensimmäiset syöttelyt leikkauksen jälkeen. Tää menee aika hyvin. Kaikki syliin ja se voi jännittää, kun näitä aloittaa tehdä sisäsyrjällä, koska se vääntö tulee sitten tänne. Mm. Sisäsyrjällä sä joudut vähän vääntää jalkaa tai kääntää jalkaa, mutta nehän meni ihan täydellisesti. Niin kuin rennommin ja sitten mä kiihytän ja sitten mä taas rullaan. Joo, just näin. Joo, eli ei sillä lailla, että lähdet täysiä tökseltä silloin. Ei. Joo. Ja nyt on ensimmäiset kovat juoksut. Ihanaa juosta pitkästä aikaa, ettei tarvii enää pyörää. Varmaan jokainen voi samaista, joka on kuntouttanut. Eiks niin? Ihan. Mä en edes sano. Kiitos, että katsoit videon. Moikka! Moikka!